Ja sitten varmaan voisi jotain tehdä tuolla rannallakin, kun se yksi penteleen creeperi meni rojauttaa sen sitten paskaksi. Creeper! Tai mikä ikinä lurkkaaja nyt onkaan. Ja seis pois kyydistä ja sit tota ai niin, mulla ei kaskikraateri täällä. Voi pentele! On mun näköjään jonkun verran hiekkaa, että saiskohan täällä nyt vahingossa kato täytteet. No, tää kyllä saattaa olla ehkä maailman turhin operaatio, mutta jumän kautta, mä haluan mun mikä tää on, beachin ehjäksi. No ei sillä nyt vielä kuuhun mennä, mutta on ihan hyvä alku. Joo, mä voisin tässä jonkun aikaa farmailla mitä toi on, villaa. Tuolta, ja mikäpä hittoo siitä. Joink! Joink! Noi. Joku toinen nauta ja pari velipontevaa olisi ihan hyvä keissi. Mä voisin tässä vähän aikaa harhailla vaikka semmoisten perään, niin palaillaan vaikka ihan hetken kuluttua. Sika! Siinä ei tarvinnut edes kauaa kävellä tonne reunemmalle. Tää oli ihan hyvä pointti, mitä jengi sanoi, että niille ei pidä suorilta antaa tuota viljaa, että sillä pitää vaan olla niin, houkutella niitä. Et ilmeisesti jos niillä antaa suoraan sitä viljaa, niillä vaan rupeaa saman tien stondaamaan ja sen jälkeen ne ei enää osaa ajatella ruokaa, että ne miettii jo ihan kaikkea muuta siinä vaiheessa. No niin, älä nyt hölmö sika mene siinä, kun tänne! Yritän nyt edes. Hei. Noni, sinne niin. Excellent. Ja otapa tuo jemmaan. Tää nyt ei hyvin mennyt. Avaa nyt se portti. Noi, hus sinne. Tätätätätä. Kana ei nyt tuu ollenkaan tänne. Takaisin sinne, hus. Tai no, näinhän tää varmaan toimii. Tulee nyt elikko sieltä. Toi kana on nyt ihan kunnon urp. Ja miksi toi niinku rakastu nyt toi sika? Ja siis aah! Paskoja eläimiä. Nää niinku jostain sitä niinku haluaa nyt parvella mun ympärille. Miksi? Mitä hyvää mä oon niille tehnyt? Pitäisikö mä niinku yks tossa laittaa miekalla silleks ihan niinku esimerkin vuoksi? Kokeillaanpa. Hoi! Älä nyt. Pink. Suksikappa kuuseen. Joink. Noni. Mikä mulla on? Tuossa voisi lähteä yrittää ihan sitä kasaamaan nyt purjetta. Mutta toisaalta juttu on myös niin, että mä voisin ehkä haluta mustaa villaa. Ja että mä teen sitä mustan purjeen ja sit yritän sellaista pientä pääkalloa siihen hahmotella. Eli mä teen tässä sellaisen pikaisen inventaarion hämmästä, että onko mulla mustetta, ja jos on, niin hei, homma etenee, mutta jos ei ole, niin sitten mä lähetän nettiin mustekaloja. Eli joka tapauksessa, pikkuhetki. Pikahuomiona, tuossa yhdessä laatikossa oli mustaa villaa jo valmiiksi. Tämä oli ihan hyvä merkki, ja ainakin vähän löytyi jo mustetta, mutta mä päällistelen vielä. Joo, mä tein tuossa sellaisen toteamuksen, että mulla oli jonkun verran mustetta kyllä joo, mutta mä katselin, että tää on niinku tää lampi täynnä näitä elikoita, et eikä siinä panna näitä miekalla sille kuolee. Ja koetaan kerää tosta mustetta. Laitetaan toi tohon, että näen paljon sitä on. Ja joink, kuole. Ei heitä pakko käydä otamassa happea. Ja en muuten osaa yhtään sanoa, että näettekö tästä videosta nyt yhtään mitään. Siellä YouTuben puolella. Kuolee! Sinä kans. Noni. Happee, happee, happee. Nyt ei näytä hyvältä. Tuolla näkee vielä mutsekkala. Otetaan semmonenkin kaveri sitä vielä. Laitetaan joku parikymmentä tätä mustetta voisi olla ihan silleen riittosa näin alkuun. Sitten ruvetaan värjäyspuuhin.
No luetaanko sitä tommonen pinkan vaikka... Kuole. Mitä mä yritin tässä sanoa, että jos otetaan tommonen pinkka sitä mustaa, että se musta, tai oikeastaan mustaa mä kyllä tarvisin enemmän, että toi varmaan joku parikymmentä mustetta ei vielä riitä. Mutta tota... Enpä se tiedä. Tota, mä en metsästänyt tätä mustetta tässä vielä jonkun aikaa, ja tota, sit kun mä oon tätä saanut farmattua, niin palallaan asiaan. Elikkä nyt on taas vähän tässä katko näistä, mutta tulee aika paljon tämmöistä farmaushommaa, että tää ei ole varmaan mitään maailman mielenkiintoista katseltavaa, eikä mulla koko aikaa mitään juttua riittää. Njää! Voi terve! Näyttääks te, mitkä mustekalla bileet täällä on? Huhuhuhu! Pikainen huomio kans tässä, että mä tulin tätä mun mörköansaa vähän silleen katsella, kun muistelin, että täällä piti ainakin yleisesti ottaen olla ihan järjetön määrä kaikkia noita mustekaloja, mutta nyt ei ole enää ensimmäistäkään, että tota... Kai niiden spavnailun on tullut joku tämmönen joku olennainen korjaus, ne ei ole joku liian matalaa veteen ilmesty ollenkaan tai mitä ikinä. Et meh. Kaikkea sitä. Täällä oli mustetta, loistavaa. Mä käyn tota, tämänkin mökin noin laatikot ratsaamassa ja siltä varata, jos siellä on sitä mustetta jemmassa, niin... Sitten pääsin tekemään tätä mustaa villaa, ja nyt pitäisi sanoa sitten sekin, että tota, on muuten ihan totta, että niitä lampaita voisi värjätä ensin, ja sen jälkeen vasta nyhtää ne karvat irti, mutta tota, no, perussetti eipä nyt taas tullut vaihteeksi mieleen siinä vaiheessa, kun mä kynin niitä, eli... Jaa. Örkki ördää, mutta missä se... Okei, missäköhän se oikein on? No, tuo ja sama. Jossain. Joo. Mä käyn näitä arkkoja läpi, niin palaan asiaan. Elikkä ton verran mulla on kokonaisuudessa tota, mustetta, eli 56 yksikköä. Mutta se mulla kävi se mieleen, kun mä tässä nyt pööpöilin, niin monet on kovasti kysellyt, että kuinka se mun piski voi. Ja täytyy sanoa, että mulla ei mitään havaintoa asiasta, että noinkahan tuo on niinku edes muistaa minua enää. Kyllä, röyhtäilen. Sika mikä sika. Ja siihen se piski näyttää edelleen olevan ja... Totteleekin vielä. Pentele. Mut jää nyt siihen. Mulla ei suoranaisesti ei ole käyttöä tolle. No olisi varmaan ihan huikasevan käteviä, jos niinkun jaksas lahtaa noita mörkyjä enemmän, mutta tota... Mä oon enemmän tota insinöörisorttia, eli tota... Mä tekisin ennemmin tosiaan mörkyn lahtaamiseen jonkun ansan, mikä sitten jauhaa mun puolesta ja... Niin älytöntä kun se onkin, niin mullahan on se tuolla, niin kuin kaikki varmaan tietää, mutta se ei suoraan vielä toimi. Ja kyllä olen tietoinen, miten se korjataan, mutta... Mua ei just nyt huvita säätä sen kanssa, että siinä olisi ilmeisesti aika helppo se fiksaus, että tarvitsisi vaan takaseinaa vähän siirtää, mutta kun... Hetkinen, mitä mä oon tekemässä? Niin, mä oon palailemassa tonne päin, koska mulla nyt on ilmeisesti tämän paikan mustet on nyt vedetty taskuun ja... Hidasta kuin mikä... Tuossa näkee vielä jonkun verran noita mustekaloja, niin mä pikkusen farmaan niitä vielä ja palan asiaan niin kuin jälleen kerran pätkien tuolla lähempänä laivaa ja sen mottiis, niin joo. No niin, taas ollaan täällä rantasivilisaation parissa ja mä rupesin tuossa miettimään, että tota, onko se pelissä edelleenkään mitään semmoista... pehmettä matskua, mistä voisi kyhää tuota ton... ton laiturin silleen, että siihen voisi pöräyttää esimerkiksi ihan täysin vaikka tommosella... mikä toi on? Veneellä kylkeen ilman, että se menee paskaksi ja mahdollisesti itse kuolisi siihen. Tota, en ole hirveän tarkkaan seurannut asiaa, niin en tiedä, mutta tota, mä ajattelin, että jos teiltä kyseisisi, niin te varmaan osaisitte valistaa minua asiasta, niin ninni, koska laiska. Joo. Mutta nyt meillä on mustaa villaa, meillä on valkoista villaa. Voitaisiin yrittää tota niin laittaa toi tätä purja-alu. Perkele. Tää ehkä vaatiikin vähän kikkailla. Yritetään noin. Ja ehkä me kikkaillaankin sitten ihan turvallisemmin näin. Eli shiftia noin saada. Wow. Mitä tää kaveri heiluu? Noin. Noni! Yes. Ja tästä alkaa sitten se vaikea osuus. Eli
pitäisi pystyä tipahtamatta latomaan tätä sälää nyt tähän, ja mä ajattelin, että me tästä... Voi että. Ei tämä nyt oikeasti näin vaikeeta ole. Niin ajattelin, että tehdään tästä tämmönen niinku snariste pulleen purje, eli noin, niin tosta lähdetään tolen viemään sitä vähän eteenpäin. Ja kyllä ajattelin tosiaan mustat purjeet tehdä. Pannaan tohon vielä toinen kerros. Noin. Ja sit huomataan, että tähän muuten menee tätä villaa niinku melko tajuttomiin määriin. Et lähdetään tohon nyt vaikka yrittää tätä pääkalloa ihan vähän rakentelemaan. Tossa vaikka sen hampit, noin. Sit kokonaan valkoinen kerros, noin. Tonne tulee sitä mustaa, noin, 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 noin. Sit, oiskohan tossa kohtaa nenu. Ja valkoista toiset kerrokset, noin, pop. Ja sit tarvitaan mustaa. Yritä. Joo, ei tää musta yritä mihinkään, mutta pitää käydä hamstaramassa huomattavan paljon enemmän villaa, au. No, mutta tässähän tää aika sitten meneekin kivasti, että kun mä pörrään tässä edestakaisin ja yskin ja leivon noita lampahiasta vaikka päihin. Hetkeen, menikö nyt yleensäkään oikealle paikalle? No ei. Tää pitäisi olla mustaa, koska mä sanon niin. Eli jump. Ja nyt tuleekin tää ongelma, että mun pitäisi päästä tätä alas, mutta onneksi mulla oli tikkaita, niin... Mulla oli tikkaita, no niin. Pitäisiköhän tähän tehdä tämmönen... Noin. Yritä. Noin. Au. No ei se mitään, tää me onnistuu näinkin jossain määrin. Ja tänään tikkaat nyt toistaiseksi tänne, niin käydään vähän hämmästelemään, mitä toi näyttää nyt toi mun pääkallon hahmo. Oh, tossa. No, uidaan sit vaikka näin käsipelillä. On kyllä melko aneemisen näköinen, että olen nähnyt kyllä parempiakin pääkalloja, mutta toi nyt saa mun puolesta alkuun olla ihan riittävää, että mä sanon, nyt pitäis kyllä jonkun verran villaa käydä hamstraamassa, ja eipä siinä, mä luulen, että se on taas semmoista offscreen materiaalia, eli palaillaanko vaikka kohta? Joo. Offscreen! Itse asiassa mä ajattelin sittenkin näyttää tästä elukoiden tuosta nylkemisestä yhden asian, eli näitä voidaan tosiaan värjätä suoriltaan, ja pitäisi saada vähän niinku paremmalla hintasuhteella värillistä villaa näistä, että yhdellä pulollisella saa tosiaan ton elukan värjättyä. Ja kun sen kynii tolleen, niin se saattaa tulla useampia noita villablokkeja. Eikö oo kätevätä? Kyllä on. Ja sen jälkeen kun ne vaihtaa niinku pysyvästi väriä nää helkutin elukat. No ei tässä nyt oo mitään järkeä, miten... Well fuck. No kai me sit niinku tehtaillaan aika helkutisesti mustaa villaa. Joo. Mä nyt pälisin tässä vielä jonkun aikaa, että niinku kasvaakseen tosiaan tästä eteenpäin mustaa villaa, et eihän siinä nyt ois niinku... Kyllä se nyt näkee vaan niin on. Well crap. No toisaalta se on ihan sinänsä hyvä. Nyt mä voin niinku tehdä vaikka lammastarhat erikseen, missä jokainen elukka kasvaa omalaistaan villaa. Nokkelaa! Näin muuten teenkin. Mut joo. Mä farmaan tässä jonkun aikaa ja koitan olla kuolematta noihin ympäristössä spawnaaviin vihuihin ja sitä rataa niin... No tässä ootellessa mä kävin keräämässä tuota vähän keltaisia kukkeja. Ajattelin, että nyt tehdään tiedettä. Eli poink. Jos mä tämän kaverin nyt vaikka kynin tästä, mä en nyt välttämättä tarvi kyllä keltaista villaa yhtään mihinkään, mutta sanotaan, että tää on nyt kokeilu. Et mä en tiedä, onko toi nyt niin kun tunnistaks mä toi nyt siellä keltaisessa elukaks enää, mutta aivan sama. Jop, aivan, kyllä. Lehmistä he ei varmaankaan saa mitään irti, ei. No, mä palaan asiaan sikäli, mikäli se keltainen kaveri kasvaa karvansa takaisin.